Kuninkaaliset kabaalikas lapsia parittaa Lontoos. Ne puskee markkinoille jotain apinaa rokkoa. Sit on turha valittaa kostoa, kun työnnä koko eliitin alimpaan rotkoon. Ne pistää lapsia kokkoon, eikä tää oo satua vaan tosi tarinaa. Joo, ja Klaus Schwab jonkun pitäis köttää se keho penkkiin. Se yrittää tuoda markkinoille jotain pedon merkkiä. Vitu Schwab, me ei tarvita sua, etkä sä pysty mikrosiruilla skahlita mua. Ja Bill Henry Gates on pimeä ku Epstein keissi. Me maksetaan veroja pedareille, joten niiden pitäis olla koko elonsa velkaa meille. Ne on aitoja Luciferin lapsia, ja jokainen niistä on astetta kusisempi natsi. Niillä on vitusti mani ja niiden selkä pitää vapaa muurarit ja Illuminati. Ja kun Kennedyt kerran kustas vapaa muurarit, niin yllättäen molemmat heistä salamurhattiin. Ja banksterit taustalla vetelee naruja ja tyydyttää pimeissä rituaaleissa. Sai se perkelee hauta, niiden lapset on omia, vaan ne käyttää niitä hyväkseen ja tekee niistä adrenokromia. Eli jos oot ihmetellyt mihin lapsia niin vitusti joka päivä katoo, niin taustalla on okkultisti meininki, joka ei kestä päivän valo. On nähnyt tää pelin verhontaa ja siellä iso kenkäset viettää rituaalimenoi hyvä veli kerhonkaa. Hollywoodikin on yksi saatana Transylvania. Se lumoaa ja hypnotisoi sut ku tappava tanssimania. Ne verta nahastas vaan läpi mee, kun verhojen taakse meikä taas näkiine. Se oli meneillään jotkut vitun Puff Daddyn bileet. Mä laitan ne perseelle tippuun, on feikkei kun Veltesille pitäis antaa turpaa. Ne kyllä tahdossa hunta kun rukoilen että tulko Jumalan valtakunta, joka meille antaa turvaa. Ja näyttää et kaikki olikin vaan paskaa unta. Ja valosoturit on jo pitkään taistellut näit vastaan. Silti lampat nauraa niille päin naamaa. Miten kaikesta tulikin näin paskaa, ja miten ihmeessä psykopaatit pääs valtaan. On tottunut siihen kun valosotureista nakellaan vitsiä, mut vaikka ootkin kusipää, niin se ei tee susta parempaa ihmistä. Lampaat meidän touhuihin kajo huolella. Joku kai kuunnellella, mutta ymmärtäkää hyvät ihmiset, että me ollaan valon puolella.